Moi. Naisten vaatteita. Alushousut, rintaliivit, sukkahousut, hame, housut, korkokengät, saappaat, käsilaukku, huivi, pusero, takki, saappaat, käsineet, kaulaliina, uimapuku, farkut ja yöpaita. Miesten vaatteita. Housut, paita, alushousut, kalsarit, villatakki, teepaita, pikkutakki, vyö, solmio, lippalakki, sukat, pyjama. Lasten vaatteita. Pipo, mekko, hame, haalarit, lapaset, kumisaappaat, sortsit, haalarit, villapaita, villasukat, toppatakki. Mitä minulla on päällä? No minulla on tällainen pieni villatakki ja mekko, tällainen pitkä mekko, vielä toinen mekko. Ei ole sukkia jalassa, on lämmin. Minulla on koru kaulassa ja silmälasit päässä ja hiusdonitsit tukassa. Rintsikat, rintaliivit ja pikkuhousut. On varmaan kaikki.